Tässä sitten taas myöhemmin. Tosta lähdetään liikkeelle. Hei pallo, jos sä jonakin vuonna pääset tonne, niin opiskos mitenkään silleen, että sitten myös niin kuin jäisitkin sinne, että sä tulis pois sieltä. Kävisikös se mitenkään sulle? Mä luulen, että se on kova paikka, mutta täytyy malttaa nyt. Toi tarvitaan kuvata robotin silmiä. Niin, nytten tulee tärkeä hetki. Nimittäin voitto. Kuole. Yhden sentin täällämpänä, niin se olisi lähtenyt tänne. Nyt kun mä oon tässä, niin kyllä se sittenkin lähtee sinne. Ei edes kirjoita. Sinne meni. Mitä tää yrittää sitä? Onks tää joku matto? Kyllä, tehän ette lähde minnekään karkuun. Kato mikä niiniä. Mua ei noin voi lähteä muuten karkuun. Niin. Mä en siis tekee tän yksin. Sä meet nyt tonne. Siinä on. Toi menis kyllä tosta tohon. Tästä menis tonne. Otetaan tästä tää ihme. Pelien taika. Hakkas se. No niin. Pää. Tässä on. Mitäköhän noin. Tätäkin duelmasta suoremmalta. No. Kiduttiks ne sua? Ui voi. Annan palaa. Hyvä. Hyvä sä pystyt siihen. Hyvä tee se. Käskinkö sun palata? En. Jotenka. Sä tarvitkin nyt lähteä sinne takaisin. Käskinkö sun oikeesti palata? En. Jotenka. Siis. Menikö sä mun ohi? Dini, dini, hirveä ninja. Bäm. Sä voit olla siellä, mä oon näitten kolmen pallon kanssa täällä alhaalla.
Mä oon hirveän niin jännittää kyllä. No. Käskit mä sun palata tänne? En. Jos mennä kyllä takaisin. Terve, vessa hoitelee noin tuolta. Oi hyvä. Oi ei. Mitä ihmettä? No, jatketaan myöhemmin. Moikka.